Kuudes lähtö on 13.60 kohde käynnistää Toto Nelosen ryhmäekylmäverisille 2120 metriä enintään 15 000 euroa voittaneille. Lähdöstä on poissa numero 9 Teppana. Lähtöt on liikkeellä starttiin matkaa runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään 6 tosivoimavauhdilla liikkeelle, samoin 7 Ruopas hyvin liikkeelle, myös 5 Salli Sorjonen, 6 tosivoima kärkeen, 7 Ruopas havittelee sen kannoille ja pääsee, 5 Salli Sorjonen sisärataa kolmantena, 4 Villi Heili tulee toista rataa ensimmäisenä, 4 sisältä nostaa toiseen ulos 1 Montsan Vippi, joka on lähdön kakkosuosikki. Kolmatta kiertää kaarteessa 8 Carmen Niina havittelee paikkaa kolmannesta ulkoa, mutta siellä on 3 Rivaltti. Pitääkö Rivaltti tuon paikan kolmannessa ulkona? Kyllä pitää. Mennään ensimmäistä kertaa takasuoraan ja kärkikaksikolle avauspuolikkaaksi kellotetaan 24,0. Hyvää vauhtia mentiin avauspuolikassa. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Paha laukka numerolle 2 Vilokkinen. Se jää muista paljon. Kärjessä jatkaa numero 6 Tosi Voima, joka on pelisuosikki. Toto 64, 4 Villi Heili on johtava rinnalla, 7 Ruopas, 1 Montsa Vippi on toinen pari. Kolmannessa parissa 5 Salli Sorjonen, 3 Rivaltti, ollaan kartumassa etusuoralle. Ja vauhti on tuon kovan avauksen jälkeen selkeästi rauhoittunut. Rintarinnan 6 Tosi Voima, 4 Villi Heili. Toisessa ulkona jatkaa 1 Montsan Vippi ja 7 Ruopas johtavan takana 1000 metriä. Se mennään aikaan 26.5. 285 rauhoitettiin toiselle puolikkaalle. Viimeinen kierros käynnistyy. 4 ulkona on 8 Carmenina, 5 ulkona 11 Trolle ja 4 sisällä 12 Hilun Vipinä. Hylätään 2 Vilokkinen, Saku Mikkola, syynä pitkä laukka. 10 tosi tonni päättää porukan sisärataan pitkin 8,5 metriä tallikaarteista matkaa maaliin ja 6 tosi voimaan kärki paikalla. 4 Villi Heili on sen rinnalla, 1 Montsa Vippi kiriin kolmannelle, sitä seuraamaan kirissä 3 Rivaltti, 7 Ruopas sisärataa toisena, kolmantena 5 Salli Sorjonen, 8 Carmenina etenee toiseen ulos, 3 ulkona 11 Trolle ja viimeistä kertaa mennään takasuoraan 12 Hilun Vipinä sisärataa pääporukkassa viimeisenä, 3 puolikassa 29. 9,5. 1 Montsan Vippi etenee hyvin kolmatta rataa pitkin, mutta kärjessä pitää tilannetta kontrollissa numero 6 Tosi Voima. Sen takana 7 Ruopas, sillä ei ole kiritilaa, sillä 4 Villi Heili on toisella radalla sen rinnalla ja kolmatta näiden rinnalla 1 Montsan Vippi. Tätä seuraa kirissä 3 Rivaltti, 3,5 metriä matkaa maaliin. Rivaltin kantaan nostaa 8 Carmen Niina ja toiseen ulos 5 Salli Sorjonen, kun 2,5 metriä matkaa maaliin. 6 Tosi Voima johtaa, 7 Ruopas johtavan takana, 4 Villi Heili on sitkeä toisella, 3 tulee 1 Montsan Vippi ja 4 heittää 3 Rivaltti. 150 metriä matkaa maaliin ja 6 Tosi Voima on johtanut koko matkan, mutta ulkoa tulee vahvasti 3 Rivaltti, olisi yllättäjäosastoa Toto 64, lähestyy metriltä tilaa, saa myös 7 Ruopas tiukkaan kakkosesta Ruopaksen ja Rivaltin kohdalta, 1 on 6 Tosi Voima ja Ari Moilanen. Päätöspuolikas 26.5. Nyt käynnistyy ravien viimeinen verryttelyaika ja 7. lähdön esittelyyn 9 minuuttia. Kuudennen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 6 Tosi Voima ja Ari Moilanen kilometriajalla 27.3.
sekunti taisi lähteä ennätyksestä tosi voimalla tämän voiton myötä, vaikka tammikuuta mennään. Kuinka hurja meniä tämä oikeastaan on? No kyllä, tämä hevonen on koko ajan starttien myötä mennyt parempaa päin ja hyvä vauhtia tässä on ollut aina. Että kyllä tässä on ihan hyvät elkeet paremmaksi. Huitas aikamoista vauhtia matkaa jo heti tuosta auton siivekkeestä, mutta melko reippaana jatkuu tuo vauhti, kerro alkumatkasta. No se lähtee ihan omineen tuosta auton takaa tosi kovaa liikkeelle ja siinä kun sitten toinen hevonen tuli rinnalle, niin se jäi vähän sitten painaa, että mieluummin olisin hiljempaa ajanut, mutta että ei siihen nyt ollut mahdollista. Voitto tuli, mutta tuli myöskin haastetta ennen kuin pääsitte tänne seremonioihin. Mites kuvailet kamppailua? No kyllä sieltä ulkoa tuli hevonen hyvin ja mun takaa pääsi toi Tupamäen hevonen sitten irti, kun mun piti lähteä ajaa eteenpäin ja sekin tuli lähelle, mutta että kyllä se kumminkin suht varmasti kaulamita piti voittaa. Onnittelut. Kiitos. Paula Markkanen on kasvanut tosi voiman. Mirka Lehtinen ja Raija Virta Vihdistä omistavat. Mika Mäkelä valmentaa ja Ari Moilanen ohjasti voiton. Oikein lämpimät onnittelut. Ja voittoaika siis 27.3. uusi ryhmäennätys. Voittaja seremonia paikalla onnittelemassa Assa Abloyn edustajia. Tosi voimalle tämä oli vuoden toinen startti ja toinen täysosuma. Ja tosi voima jatkaa kautta perjantaina Turussa.